Ja mikä meillä on tämän päivän tutoriaalin aiheena? Tämän päivän tutoriaalin aiheena on Sidey, eli sivuttain voltti, eli side flip. Ja nyt tähän tulee silleen blub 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 kaikki ne kommentit Sideysta. Niin. Heiko. Tuu. Tuleeko alas vai tuleeko hakemaan? Minä tulen hakemaan. Ei. Ai että mitä että? Sivuttaen volttia. Joo, sivuttaen volttia. Wow, se on. So sick, joo. Ja toiselle, ja toiselle, ja toiselle, ja... Oi, itse voitko kohtaa. Lähetkö sä pilkkomaan sivuttaen volttiin vai pilkonks mä sen? Mä pilkoin niitä airwalk-juttuja ja muita, niin pilko se tällä kertaa. Mä kuvaan. Okei, nyt pilkotaan tästä puoliksi. Elikkä yleensä semmonen virhe, tai mä en tiedä onko se virhe, jos sivuttaen voltti tekee pää yli. Mutta tosi monilla on hankaluuksia esimerkiksi tehdä tupla sivuttaen volttia sen takia, että ne lähtee pää yli tekemään se. Kannattaa tehdä tosta selää yli, eli semmoinen pieni kumarrusliike. Se on paljon turvallisempi, sä et voi tulla pää eeltä alas. Ja sit se on helpompi lähteä just opettelemaan tolle, että eka reenaat, että hyppäät selälle ja siitä pystyy. Ja sit kun sä alat siihen lisäämään sitä voimaa, käsillä tota vääntöä, niin sitten se lähtee myös helpommin pyörimään ja helpommin pääsee pystyyn. Se tuntuu tosi kummalliselta, jos verrataan etuperivolttiin ja takaperivolttiin, mutta I'll show you. Aleksin käsiliikkeet on melkein yhtä pahat kuin Santerin. Hei. Vedät niillä käsillä, just tämmönen olkapäät tekee tommosen liikkeen. No siis näin. Näyttää hölmöltä, jos ei käytä käsiä, mutta kannattaa käyttää käsiä. Tosi moni oli kysynyt sitä mistiäkin, sen voit tehdä ihan samalla tavalla, käännät vaan 20 astetta enemmän, niin sit se on misti. Sivuttaa voltti, sä kierrät tuolta vaan selän kautta. Meinasin tippua mereen. Ja näin, sieltä lähtee tupla saidi, joka nyt ei ollutkaan niin hyvä kuin mitä aloitettiin. Mutta minä en itsekään tee tuota, että ehkä mulla ei ole mitään sanomista. Meni täydet! Miten mä nyt peittelen minne? Aleksia väsyttää, joten tässä on, niin kuin, tässä on teille sellainen niin kuin pieni vinkki, että jos teitä väsyttää ja ette ole varmoja siitä liikkeestä, niin älkää tehkö, jos ette osaa ottaa silleen noita feilejäkin alas. Kyllä, mutta aina kannattaa koittaa kolmannen kerran. Ja kyllähän se näin menee, että kolmas kerta toden sanoo. Kyllä, näinhän se meni. Tuplaa kannattaa ensin harjoitella tonne monta. Mut senkin pystyy pilkkomaan silleen, että tekee sivuttaen voltin yli selälleen. Jos tulee samalla tavalla, kun sä pyörit siinä vähän kumarassa, niin se on helppo myös tulla selälleen itse. Minulla on vielä kysymys siihen tuplasivuuttaen voltin selälleen tulemiseen. Entä jos se lähtee kääntymään sinne se, niin kuin takaperivolttiin se seuraava toinen sivuuttaen voltti? Mulla itsellä käy silleen. Miten voit korjata tämän? Niin. Jos se lähtee tuplakohdalla kääntymään sille se toka voltti takaperivoltiksi, eli jos sä teet sitä silleen, että sä teet sivuuttaen voltin yli selälleen, tee enemmän sitä sivuuttaen volttia. Koska siinä tulee just semmoinen tottumus, jos sä oot tehnyt paljon esimerkiksi kierteitä, niin sitten se lähtee helposti myös kääntymään siinä sivuuttaen voltissa semmoinen volttiaste. Eli kannattaa tehdä ihan sivuuttaen volttia. Wow, mikä avaus! Joo. Eli näin mulla menisi sitten, jos mä lähtisin kiertämään huonosti. Hei! Jos se lähtee kääntymään tulee backkäriin, koittakaa työntää enemmän sillä kyljellä sinne sivuttaissuuntaan. Koska silloin te lähette vaan sillä käsien väännöllä. Ja sit se kääntyy tosi tavallaan luontaisesti tuohon takaperivolttimaisuuteen. Eli kun sä muutenkin teet noita selkätemppuja, niin nyt kun sä hyppäät
selälleen sivuttaen, ihan niinku sivuttaen voltti selältä. Silleen tee semmonen selkäkierri. Mitä? Ja. Niin, ja sieltä pystyy. Mitä? Joo, no siis, joo, pidä vaan se. Mitä vitsi, joo, joo. On kamalalla. Koita. Tää pitäis olla oudoissa tempuissa. Mitä? Ei, se on just se kierre nyt. Mut se tuntuu silti ihan erilaiselta. Siis mun mielestä se kierre taas tuntuu tosi hyvältä. Joo, sieltä sun pitäisi tehdä se. Mulla on haaste sulle, Aleksi. Kehtaatko tehdä tupla sivuttaen voltin heikommalle puolelle? Ei. Niin, monttuu. No joo, se oli hyvä. Mä en muista, että mikä tän tempun nimi on. Joku on ehkä mulle sanonut joskus, että on pistol flip, mutta katsotaan tää. Koita sitä tupla D-lekiä, kun mä... No, siis tupla D-lekiä pitäis tehdä, kun mä oon tehnyt sen vaan niinku D-lek, twist D-lekin. Mutta kun se on vain jostain syystä luonnollisen. Kokeillaan. Oo, hyvä! Oli! Nice, tuo tommonen sivuuttaen voltti scissor. Scissor tulee tuosta tommosesta saksausliikkeestä. Elikkä sivuuttaen voltithan on sellainen ehkä turvallinen, vähän niinku turvallisempi frontti, etenkin lähtee harjoittelemaan niitä tuplia, triploja. Mä tein itse ensin tripla sivuuttaen voltti ennen sitä tupla, ei kun tripla etuperivolttia. Se vaan tuntui omasta mielestä niin turvallisimmat lähtee just nimenomaan sieltä selän kautta menemään. Mä saa höpöttää tälleen yksi kameralle. Ja paljon helpompi, jos Aleksi on tässä. Mä en oikein tiedä, mitä tapahtui. Mä kävin hakemassa Aleksin ja sitten Aleksi vaan katosi. Ehkä kutsuhuuto toimii. Aleksi! Tiellä! Kato, kutsuhuuto toimii! Mä olen jemmas. Tripla sai. Keskittykää kunnolla niihin temppuihin. Kyllä. Joo! Niitä temppuja ei kannata lähteä vaan silleen, ei no mä vaan teen. Vaan kannattaa miettiä, että miltä se tuntuu ja miltä se näyttää päässä. Se auttaa. No, olisi parempi. Kädet! Käyttäkää niitä käsiä. Sehän näytti siltä, että siitä olisi mennyt tupla. Noniin, hei. Se oli tämän päivänä tutoriali tiistai. Jos teillä tulee edelleenkin, jos teillä on erilaisia ideoita ja muita vastaan, mitä haluatte oppia, niin heittäkää tuonne alapuolelle kommentteihin. Nähdään seuraavassa videossa.